No niin. Joo, siitä alkaa livestriimi. Pieni livestriimi. Tällaista käyntsarja. Joo, ei siitä enää. Mä en esitellyt näitä jo jäikseni. Jaha, Sastian pesukone piippaa, että se on pesuohjelma valmis, täytyy mennä kattoon. Nähdään kohta. Joo, pistin kahvin tulee. Sitten. Laitetaan vähän musaa. Tää tulee nyt mikrofonin kautta, mutta sille ei nyt voi mitään. Kahvia.
mansikoita. Tällaisia chilikastikkeita mulla oli kaapissa, puolikas, puoliksi käytetty sriracha-kastike, pirkka, ei ollut kovin kallis. Muistan pirkkaa, kun se on halvempaa kuin se aito sriracha. Tässä on sitten 5/10 tulisuusasteella poppamiehen habanero. Tää on jo melkein kokonaan käytetty tää pullo, että tykkään chileistä niin paljon. Aito väkevä Turun sinappia. Felix tomaattiketsuppi.
Tää on tämmöstä yksinkertaista teknoa, aika hyvin tehtyä. Yksikään näistä biiseistä ei oo mun tekemiä, vaan nää on mun levymerkin Spin Underground Recordsin artistien tuotoksia tällä kertaa. Mitä mä oon miksanut tällä mun kalliilla traktorin S4 MK3 kontrollerilla, joka oli vielä Vapor Grey Limited Edition, siis toi juhlamalli Native Instrumentsilta, semmonen niinku valkoinen oikeestaan, mut silleen hitusen harmahtavan valkoinen. Mun biisejä, mutta nämä on Selekin tekemiä remiksejä mun biiseistä. Ettei ihan kokonaan mun tekemiä, vaan nämä on Selekin, yhden slovenialaisen techno-DJ-musiikin tuottaja, omia sovituksia mun biiseistä Luvan kanssa tehtyjä ja levytetty Beatportiin, Spotifyhin ja vaikka mihin portaaliin.
Tää on mun biisi It Is A Techno Time. Tää on taas ukrainainen Oxytec Limited-levyyhtiö julkaissut eri portaaleihin, kuten Spotify, Beatportiin ja tommosiin. Tämä oli viime oli nyt tässä, ei jaksa kauaa striimailla kerrallaan.